Muistellaanko hetki meidän rakentamisen matkaa? Matka alkoi vuonna 2018 sydäntalvella, kun löysimme pitkän etsinnän jälkeen upean tontin pienen järven läheisyydestä. Haasteita riitti jo matkan alkumetreiltä asti, mutta saimme kun saimmekin rakennusluvan ja projekti alkoi risukkoisen tontin raivauksella elokuussa. Palaan ajassa taaksepäin aikaan, kun yhteinen unelma omasta hirsikodista maalla oli vasta alussa. Mieleenpainuvimpia hetkiä on ollut ehdottomasti perustusten teko, hirsien saapuminen ja niiden pystytys. Katon asennus talkoovoimin sukulaisten kanssa ja pakkasessa värjöttely. Silloin olisi ollut missä tahansa muualla mieluummin. Vietettiin Raksalla lähes jokainen vapaa-ajan tunti ja annettiin itsestämme aivan kaikki tälle projektille. Talo muuttui hiljattain kodiksi ja niin klisee kuin se onkin, maailman parhaaksi paikaksi. Rakentamisen matkamme päättyi tänä vuonna, kun saimme saunarakennuksen valmiiksi. Meidän matka oli hyvin pitkä ja se osittain vielä jatkuu pihojen osalta. Projekti on ottanut aika paljon, mutta olen meistä, eritoten miehestäni aivan älyttömän ylpeä, kuinka pyyteetöntä työtä hän on tehnyt meidän yhteisen unelman eteen vuodesta toiseen. Nyt ollaan eletty meidän kodissa jo lähes 6 vuotta. Rakas poikamme on syntynyt tänne ja ihanat seniorit Nipsu ja Maksi saavat elää täällä rauhallista papparaisten elämää elämiensä loppuun asti. Ne tekevät tästä todella merkityksellistä ja ainutlaatuisen kokemuksen meille. Oletko seurannut tiliäni jo rakentamisen alusta lähtien? Olisi mukava kuulla, onko just sulle jäänyt mieleen jotakin erityistä.